Hyvät kuulijat, tervetuloa Radio Syntipukin pariin. Olemme Kemijärven seurakunnan podcast. Käsittelemme teologisia ja ajankohtaisia teemoja rehellisesti ja toivon hengessä. Minä olen pastori Itkonen Joel. Tämän jakson vieraanamme päivän syntipukkina on Kemijärven kappalainen Olavi Hepomäki. Tervetuloa. Kiitos. Tämä on aika suuri kunnia, että olen päässyt tämmöisen ensimmäiseen jaksoon tähän Radio Syntipukkiin. Kiva saada sinut tänne vieraaksi. Tänään puhummekin syntipukista, siitä mitä se on Raamatussa, miten se näkyy arjessa ja somessa ja miten kristitty voi katkaista negatiivisen leimaamisen kierteen. Lämpimästi kaikille tervetuloa mukaan matkalle. Ensimmäinen kysymys. Oletko, Olavi, itse joutunut koskaan syntipukiksi? Ja jos olet, niin miten? No mielestäni, kun mä tätä pohdin, niin mielestäni mä oon onnistunut välttämään sitä aika hyvin elämässäni, jotenkin ehkä väistelemään niitä tilanteita. Mutta muistan kouluajoilta ihan ala-asteelta semmoisen, että kun kävin kaupungissa koulussa, mutta olin maalta kotoisin, niin sitten joskushan ne vaatteet haisi vähän navetalta tai sillä lailla, niin siitä sain niin kuin huomauttelua muistan, että ne oli aika ikäviä, varsinkin kun tytöt sanoivat, että Olavi haisee navetalta ja tämmöistä. Entäs sitten nykypäivänä? Miten sinusta syntipukittaminen näkyy ajassamme? Joo, kyllä niitä jatkuvasti näkee ja varsinkin niin kuin some on semmoinen alusta, joka mahdollistaa tämmöisen ihmisten syyllistämisen ja tämmöisen nimenomaan joukkosyyllistämisen, että siellähän niin kuin saattaa yhtäkkiä ihminen, joka on nauttinut suurenkin yleisön kunnioitusta ja tämmöistä, niin yhtäkkiä hänet vedetään niin kuin täysin lokaan. Ja ajattelen niin kuin tänä päivänä, jos mietitään tämmöisiä yksittäisiä ryhmiä, että kyllä niin kuin esimerkiksi venäläisväestö Suomessa, niin tällä hetkellä aika helposti joutuu syntipukin kohteeksi johtuen Venäjän käymästä hyökkäyssodasta, johon nämä ihmiset on täysin syyttömiä. Tähän varmasti moni myös niin kuin ihan ajattelun tasollakin sit syyllistyy, että näkee sen ihan sellaisessa, joka on Venäjällä vaikka syntynyt ja ei kannata Putinia mitenkään, niin nähdään sitten, ihminen näkee helposti luonnostaan tässä sitten jonkun yhteyden siihen Putiniin ja Putinin toimii Ukrainassa. Aivan. Juu, no mennään tähän Raamattuun, eli raamatulliseen syntipukkiin. Elikkäs varmaan Levitikuksessa niin luvussa 16 ehkä kuvataan varmasti eniten tätä syntipukkirituaalia. Onko sinulle, Olavi, tämä Levitikuksen syntipukkirituaali miten tuttu? No mä tunnen sen kyllä, mitä tosiaan tämä 3. Mooseksen kirjan luku 16 kertoo siitä rituaalista. Tunnen sen rituaalin sieltä, mutta en voi väittää, että täysin niin kuin ymmärrän sitä kuitenkaan. Se on varmasti semmoinen vaikeasti ymmärrettävä nykyihmiselle. Mitä siinä rituaalissa oikein tapahtuu? No niin kuin lyhyesti, niin siinähän kerran vuodessa valittiin 2 pukkia. Ja tämähän tapahtui suuren sovituspäivän tienoilla. Valittiin 2 pukkia ja niistä arvottiin sitten toinen pässi sitten Jahvelle, eli Jumalalle
kuuluvaksi uhriksi. Ja toinen oli sitten tämä niin sanottu syntipukki, jonka päälle sitten Aaron manasi, kätten päälle panemisella manasi niin kuin kansan syntitaakan, kaikki mitä vuoden aikana oli tullut tehtyä. Ja sitten se karkotettiin tämä syntipukki sinne erämaahan. Siinähän sanotaan, että se annetaan Asaselille. Ja kukaan ei oikein tiedä, mikä tämä Asaseli on, mutta varmaan joku autiomaan paha henki tai tämmöinen. Tämä Asasel itseänikin kovasti mietitytti, kun tein saarnaa, jossa esiintyi tämä Asasel ja syntipukki. Jotkut kommentaarit liittivät tämän Asaselin saatanaan, että kyseessä olisi ollut tällainen rituaali, että ensin Aaron olisi kädellä siirtänyt kansan synnit syntipukkiin, jonka jälkeen syntipukki olisi juossut autiomaahan ja vienyt sinne kaikki synnit saatanalle. Joo. Kyllä mäkin olen tästä kuullut, että se aivan olisi tämmöinen, tai sanottaisiko Raamatun ulkopuolisen juutalaisen tradition mukaan, niin ajatellaankin näin, että kysymyksessä olisi saatana tai joku näistä langenneiden enkeleiden päävartiojoukoista tai tällä lailla. Joo. Ja tosiaan tällaista rituaalia, syntipukkirituaalia nykyihmisen on varmasti aika vaikea ymmärtää. Ja niin kuin aluksi sanoit, että et ehkä itsekään ihan ymmärrä. Eli moni nykyihminen varmaan pitää primitiivisenä, eli alkukantaisena tällaista toimitusta, jossa ylipappi pistää kätensä, laittaa kätensä syntipukin päälle ja siirtää yhteisön vuoden aikana tekemät synnit tähän viattomaan luontokappaleeseen ja sitten lähettää sen jollekin pahalle hengelle autiomaahan. Joo. Näetkö sä, Olavi, tällaisessa rituaalissa yhtään mitään järkeä? Eihän siinä kun on toisesta ajasta ja toisesta kulttuurista, niin eihän siinä mitään järkeä ole. Mutta että niinhän se nyt on, että eihän me ymmärretä monia muitakaan tämmöisiä joillekin pyhiä toimituksia, niin ei me niitä välttämättä ymmärretä. Joo, mä oon kuullut jonkun semmoisia selityksiä esimerkiksi, että tämä voi olla ihan hyvä tällainen käytäntö, jos vaikka vuoden aikana tulee tämmöisiä erilaisia vaikka häpeään liittyviä ongelmia, kun joku on vaikka rikoksen tehnyt jollekin naishenkilölle ja sukuset haluaisi kostaa ja tulee tällainen verikoston kierre, niin tällainen syntipukki niin kuin siirtäminen, että yhteisö siirtää nämä kaunat ja synnit siihen pukkiin, että se ikään kuin olisi hyödyllinen tälle yhteisölle. Mutta eikö siinä on kuitenkin, siis perusajatus on, että ihmisten pitää uskoa siihen, että näin myös tapahtuu. Että se ei, niin kuin, jotenkin moderni ihminen ei varmaan niin kuin usko siihen, että ihmisen syntejä pystytään siirtämään johonkin luontokappaleeseen. Niin silloin herää se kysymys, että voiko se toimia, jos ihminen ei usko siihen. Joo, että nykypäivänä ihmiset on kovin kiinnostuneita hengellisyydestä ja joskus jopa niin kuin nähdään, että tällainen lifestyle-hengellisyyskin on ihmiselle hyödyllistä. Eli tässäkin voisi niin kuin ajatella, että se on hyödyllistä ehkä jollekin yhteisölle tällainen, siirretään ne meidän kaunat ja pukkiin, mutta ongelmaksi tulee tämä, että siihen pitäisi uskoa. Joo. Eli siinä on just se myös järjellisyyden kysymys, että kun sitä ei näe järjellisenä, niin siihen ei oikein myöskään usko sitten. Mm. Joo. No mites tämä niinku sitten liittyy meidän kristilliseen uskoon?
Onko niin kuin joku niin kuin yhtymäkohta Kristukseen? Onhan tässä tietysti yhtymäkohta, tosin, että Kristuskin on jo tavallaan syntipukki, tosin se nimetään vähän toisella tavalla, sitä kutsutaan Jumalan karitsaksi eikä Jumalalle osoitetuksi tämmöiseksi pukiksi. Ja ajatus kuitenkin on, että hän kantaa meidän synnit. Joku toinen kantaa meidän synnit. Että onhan siinäkin paljon epärationaalista, että joku toinen, yleensä oli se sitten ihminen tai eläin, että joku toinen pystyy kantamaan yhden ihmisen synnit. Joo, eli tällaiset uhrit, Kristuksestaan sanotaan, että hän oli tällainen viimeinen uhri. Joo. Ja tarkkaan ottaenhan varmaan on kysymys siitä pääsiäisuhrista Kristuksen kohdalla, mutta monesti kommentaareissa kyllä myös puhutaan syntipukista ja hänen yhteydestään Kristukseen. No, jos menee vielä semmoiseen vähän syvemmälle tähän syntipukkimekanismiin ja näihin, mitä tällainen akateeminen väki on puhunut syntipukeista ja tästä mekanismista, niin tällainen René Girard on varmaan tällainen tunnetuin ehkä syntipukkitutkija, joka on puhunut tällaisesta syntipukkiteoriasta, ja hänellä on myös tämmöinen antropologinen, eli tällainen ihmistä tutkiva ja lähestyvä ote hänen tutkimuksessaan, voisitko vähän lyhyesti, kun kerroit ennen haastattelua, että olet tosiaan Girardista jotain lukenut, niin osaatko lyhyesti selittää, mitä tässä Girardin syntipukkiteoriassa, mitä siinä sanotaan? No, sehän on kokonaisuutenahan se teorian nimi on niin kuin mimeettinen teoria, johon liittyy mimeettinen halu, teoria mimeettisestä halusta ja sitten tästä syntipukkiteoriasta ja sitten siihen liittyy joku kolmaskin vielä, mutta mä en nyt muista sitä. Mutta jos mennään tähän syntipukkiteoriaan, niin Girardin ajatus on, että tämmöinen primitiivinen yhteisö, alkuihminen, niin tässä mimeettisestä halusta, eli siitä, että ihmiset haluaa samoja asioita kuin toisetkin ihmiset, että kaikki haluaa samoja asioita, niin siitä syntyy väkisinkin sitten tämmöinen konflikti siinä yhteisössä, ja se synnyttää väkivaltaa sitten. Ja tämä väkivalta niin kuin laajenee ja se kattaa sen koko yhteisön. Ja niin kun puhun yhteisöstä, niin se tarkoitan semmoista noin 150 yksilön kokosta yhteisöä. Sitten jossakin vaiheessa, koska tämmöinenhän on mahdotonta ihmisen selviämisen kannalta, että kaikkien sota kaikkia vastaan vain niin kuin jatkuisi, koska sehän päättyisi lopulta vaan yhden yksilön eloon jäämiseen. Niin jossakin vaiheessa ja ilmeisesti useamman kokeilun kautta niin tämä yhteisö huomasi, että onkin parempi, että yhteisö ei tappele kaikki toisiaan vastaan, vaan löytyy yksi syyllinen siitä yhteisöstä, jota vastaan kaikki sitten hyökkää. Ja usein tämä syntipukki, jota myöhemmin tässä nyt sitten on ruvettu kutsumaan syntipukiksi myös, niin kuin vaikka kysymys on ihmisestä, niin tämä yhteisö sitten niin kuin tappaa tai karkottaa tämän syntipukin keskuudestaan ja sitten niin kuin hän huomaa, tai tämä yhteisö huomaa, että nythän tämä ongelma poistui ja niin kun me päästiin eroon tästä syyllisestä. Ja
sitten se jatkuu ehkä harmonisena se elämä jonkun aikaa, kunnes taas huomataan, että taas se sama ahdistus ja sama väkivalta niin kuin me nostaa päätään siinä yhteisössä. Ja se joudutaan toistamaan se sama rituaali, koska se toimii jo yhden kerran, niin eikö se toimi toisenkin kerran. Ja usein se sitten on tämä syntipukki, semmoinen yhteisön vähän ehkä niin kuin ulkoreunalla oleva jollakin tavalla erilainen ihminen. Se voi olla esimerkiksi joku raajarikko, se voi olla joku jollakin tavalla vammainen tai sillä lailla, niin hänet ollaan niin kuin sitten valmiina uhraamaan muiden edestä. Se voi olla myös jossakin tapauksessa se voi olla myös joku esimerkiksi sen yhteisön johtaja, että sekin voi joutua syntipukiksi, jos oikein huonosti menee. Niin. Kuitenkin se on niin kuin joku, jolla ei ole semmoista turvaverkkoa, toisia ihmisiä valmiita puolustamaan häntä. Että harvoin se on joku semmoinen, jolla on niin kuin laaja kannatus siinä yhteisössä. Joo. Onko sun mielestä siitä hyötyä, että ihminen kuitenkin tunnistaa tällaisia syntipukkimekanismeja? Jos miettii vaikka niin kuin tätä politiikkaa, vallankäyttöä, sosiaalista mediaa ja muuta, jossa tapahtuu paljon tällaista syyllistämistä ja joukossa tyhmyys tiivistyy ilmiötä, niin tiedostamalla tällaisia ihmisen ja Raamatun antamia kuvia syntipukki-ilmiöstä, voiko ihminen olla ehkä kriittisempi myös tällaista ehkä alkukantaistakin ja negatiivista niin kuin syyllistämistä ja propagandaa, mitä nykypäivänä sitten paljon niin kuin tulee esiin, vaikka siellä Yhdysvaltojen politiikassa, jossa aina syyllistetään jotain yhtä tahoa. Joo, kyllä mä näen sen niin kuin aika tärkeänä ja nimenomaan sen takia se on tärkeää, että koska se onnistuu meiltä kaikilta. Että pystyisi niin kuin varjelemaan itsensä siitä, että ei lähde niin kuin mukaan tämmöisiin. Se on niin kuin aivan ensisijaisen tärkeää. Ei niinkään sen takia, että pystyy tunnistamaan ja heristämään sormea, että ahaa, nyt siellä taas joku on etsimässä syntipukkia, vaan että osaisi pitää huolta siitä, että ei niin kuin lähde mukaan sen suuren joukon mukaan. Suuressa joukossa aina, niin kuin sä sanoit, tyhmyys tiivistyy ja silloin kun suuret joukot on liikkeellä, niin silloin kyllä helposti totuus kärsii ja hyvin helposti ihmiset lähtee mukaan. Siinä on jotakin houkuttelevaa lähteä suuren joukon mukaan. Joo, siinähän voi, jos varsinkin oma identiteetti ja oma asema on vaikka elämässä kovasti uhattuna tai koetaan, että omalla tällä yhteisöllä tai ryhmällä on joku altavastaaja-asema, niin siinä tietenkin korostetaan semmoisia asioita varmaan ihan luonnosta, jotka vahvistaa sitä yhteisöä. Ja tämä varmaan sitten näkyy just semmoisena vastakkainasetteluina mediassakin ja sosiaalisessa mediassa ja ihan varmaan jossain kahvipöytäkeskusteluissakin. Onko tässä kaikessa loppujen lopuksi kysymys sitten siitä, että ihmisen pitäisi kasvaa vaan yli tästä alkukantaisuudesta? Ihmisen pitäisi niin kuin alkaa olla valistunut ja sivistynyt ja itsetietoinen, eikä enää mennä tällaisten niin kuin alkukantaisten asioiden mukana. Kyllähän deistitkin puhui jo 200-300 vuotta sitten, että uskonnosta pitäisi leikata kaikki tällaiset hömpät ja yliluonnolliset asiat pois. Joo, tietysti se olisihan se hyvä, jos sen tavallaan sen luolamiehen saisi leikattua meistä irti, mutta mä uskon kyllä, että sitä ei saa meistä irti. Että
ainut keino, mitä ihmiselle jää, siis mun mielestä, on se, että se koittaa nyt edes jälkikäteen huomata, jos on tullut tehtyä jotakin, reagoitua niin kuin primitiivisesti asioihin ja sillä lailla. Mutta mä uskon, että se on niin osa ihmisyyttä ja se on niin syvällä meissä, että, että se ei niin kuin, henki lähtee, jos sitä yritetään irrottaa meistä. Joo, tietenkin pastorina ja uskovaisena tunnustan sen, että ihmiseen liittyy luonnostaan tällainen yliluonnollinenkin puoli ja hengellinen puoli. Ihminen ei ole pelkästään tällainen rationaalinen olento, joka tekee rationaalisia päätöksiä. Ja psykoanalyysissäkin Freud toi esiin sitä, että miten neuroosit on seurausta siitä, että ihminen ei ikään kuin päästä sitä alkukantasta ja sitä puolta esille, vaan yrittää liikaa hallita järjellä omaa itseään. Mä näen, että on niin kuin tällainen hengellisen hyväksyminen, että se on ihan uskonnonkin ulkopuolella tunnustetaan se arvo. Koko ajan yhä enemmän nähdään ihminen tällaisena monimuotoisena olentona. Seuraavaksi luemme psalmin. Me luemme psalmin 38 uusimmasta käännöksestä, eli 2024 psalmien käännöksestä. Daavidin psalmi 38. Ja tämä lähtee jakeesta 10 eteenpäin. Jumalani, Herrani, sinä tiedät, mitä minä kaipaan. Sinä kyllä kuulet huokaukseni. Sydämeni tykyttää, voimani hupenevat ja näköni hämärtyy. Ystäväni ja lähimmäiseni pysyttelevät loitolla onnettomuudestani. Läheiseni ovat ottaneet minun etäisyyttä. Ne, jotka tavoittelevat henkeäni, virittävät minulle ansoja. Ne, jotka toivovat minulle pahaa, puhuvat minua vastaan. Kaiken aikaa he punovat juoniaan. Mutta minä olen kuin en kuulisi mitään. Sanaakaan en pysty puhumaan. Minusta on tullut sellainen, joka ei kykene kuulemaan, joka ei sanallakaan itseään puolusta. Tällainen katkelma psalmien kirjasta, psalmista 38. Tuo psalmi varmasti aika hyvin kuvastaa sitä eksistentiaalista, eli tällaista olemiseen liittyvää, kun ihminen kokee tuollaisen tilanteen, että on jäänyt yhteisönsä ulkopuolelle, ja kuvaa myös niitä tunteita ja myös sen, että miten sitten ehkä muuttuukin semmoiseksi aika itsekriittiseksi ehkä. Joo, ja tässä kyllä niin kuin aika hyvin kuvataan tämmöiseksi syntipukiksi joutunutta. Tässä kuvataan sitä, että ystävät ja lähimmäisetkin on tavallaan ruvennut ottamaan etäisyyttä ja pysyvät loitolla. Ja näinhän käy jokaiselle, jos yhteisö tunnistaa hirveän helposti sen, että kenestä ollaan tekemässä sitä syntipukkia, ilman että kukaan sanoo sitä ääneen millään tavalla. Niin sitä ruvetaan karttamaan sitten, jotta ei itse jouduttaisi hänen mukanaan syntipukiksi. Syntipukiksi joutujahan, niin se joutuu ottaa vastaan myös sellaisen niin kuin yhteisön paineen siinä mielessä, että hän voi tuntea myös tällaisia tunteita, mitkä ei ehkä ole ihan niin omiansa. Psykoanalyysissä me puhutaan transferenssissa siitä, että siirtää niitä negatiivisia yhteisön määrityksiä itteensä. Aivan. Ja hänhän on kuitenkin tämäkin ihminen, tämä syntipukki, niin kuitenkin on aina niin kuin myös sen yhteisön jäsen. Ja tavallaan hän niin kuin omaksuu
jotakin siitä yhteisöstä, vaikka se kaikki toimii häntä vastaankin. Millainen olisi sitten semmoinen yhteisö, joka osaisi sitten jotenkin suojella näitä poikkeavia tai ottaa ne huomioon? Olisiko tällaisia, löydettäisikö me vaikka Raamatusta tai kristinuskosta perinteistä jotain tällaista, jolla meidän yhteisöstä tulisi enemmän tällainen tai vähemmän syntipukittava? No kyllähän tietysti alkuseurakunta oli aika niin kuin heterogeeninen, siis tällä lailla, että siinä oli niin paljon erilaista, että semmoista niin kuin, kun vertaa esimerkiksi ihan vain Paavalin seurakuntia, niin yhdessähän seurakunnassa, oliko se nyt Korintissa, kastettiin kuolleita ja oli tämmöistä käytäntöä ja jossakin toisessa seurakunnassa jotakin muuta, niin Paavali silti niin kuin hyväksy sen, ei se kaikkea niin kuin mielellään katsonut, mutta että siinä on jotakin semmoista erilaisuuden sietämistä, mitä niin kuin ei välttämättä meidän keskuudessa sillä lailla näe. Sanotko, Olavi, vielä tähän loppuun jonkun kiteytyksen syntipukeista ja jihadista ja tällaisesta syyllistämisestä? Mitä olisi hyvä muistaa, jos jotain muistaa tästä? No jos jotakin haluaa muistaa ja mikä Girardille tunnustavana kristittynä oli mitä hän piti tärkeänä, niin hänellähän oli semmoinen ajatus, että sen sijaan, että kun jokainen ihminen kuitenkin seuraa jotakin ja on niin kuin ikään kuin ottaa tämmöiseksi kohteekseen niin kuin jonkun, jota hän yrittää imitoida, siis matkia, niin hän sanoi niin kuin aina sitä, että Kristus on niin kuin hyvä vaihtoehto, paras vaihtoehto, jota matkia. Ja mä muistan joskus mua niin kuin vähän naurattikin tuolla mikä tämmöisessä amerikkalaisessa kristillisyydessä on tämmöinen kysymys, että what would Jesus do? Eli mitä Jeesus tekisi. Niin tämmöisen lanseeraaminen mua vähän huvitti joskus aikanaan, mutta se on itse asiassa tosi hyvä kysymys. Otetaan vielä loppuun rukous. Luetko meille, Olavi, tai lausutko meille rukouksen? No joo, mä kyllä luen tämän. Tämä on päivän tunnussanasta keskiviikkopäivälle osoitettu rukous. Mä oon sen verran nolot keksimään tämmöisiä spontaaneja rukouksia, että tämä tulee nyt sitten ihan kirjasta, mutta tämä sopii mun mielestä tähän ajatukseen, mitä me ollaan tässä jaettu tänä päivänä. Kristus, sinä olet kutsunut meidät elämään yhteydessä toisiin ja vapauttanut meidät rakastamaan. Jotta Isäsi tahto maailmassa tapahtuisi, anna meille rohkeus puolustaa sorrettuja, antaa ääni äänettömille ja kuulla maan hiljaisten sanat. Auta meitä tunnistamaan läsnäolosi köyhissä, yksinäisissä, sinä ylösnoussut. Aamen. Aamen. Kiitos kuulijoille, kun jaksoitte tähän asti. Seuraavalla kerralla viikon tai parin päästä vieraanamme on Severi Sutinen ja aiheena Severin kanssa meillä on synnin tunto. Menkäämme rauhassa ja palvelkaamme Herraa iloiten. Aamen. Aamen.